Joo, tässä taas. Ranskassa vähän lakkoillaan ja mieltä osoitetaan kaduilla. No, tämähän on sinänsä kai normaali ranskalainen tapa, kuuluu kulttuuriin ja muita vastaavaa. Mutta nyt on kai vähän enemmänkin ollut tapahtumia tietyllä tavalla. Yksi merkittävä on tässä hieman, mitä on puhuttu, on siinä, miten polttoainekuljetuksia joidenkin huoltoasemille on estetty. Se tietysti vähän vaikuttaa, mutta nyt ei ole siitä ollut juttua. Hirmuisesti ehkä se on vähän vähentynyt ja jotain päästetty. Kato, kun mielenosoittajatkin haluaa autoilla tai muilla päästä jonnekin mieltä osoittamaan, niin se on vähän vaikeutuu. Mutta yksi asia kanssa, mikä on myös tapahtunut, on myös jätteen käsittelyalalla ollut vähän lakkoja, että suurkaupungin kadut on alkanut vähän täyttyä jätteestä sinänsä. Että eli siinä alkaa olla melkoinen tonnimäärä jo jätteitä sinänsä, joka aiheuttaa vähän haittoja ja houkuttelee vähän rottia ja muita vastaavia sitten paikalle sinänsä. Eli tämä on tällainen isompaa lakkoaaltoa, jota Ranskassa on osana sitä. Sä nähdään, mitä muuta menee lakkoa sinänsä. Mutta Ranskan hallitus ajaa sitä eläkeuudistusta eteenpäin. Eli eläkeikää nostetaan 64 vuoteen tässä viikonlopun aikana kai. Katsotaan nyt, meneekö läpi ja miten sitten vahvistetaan. Roskakuskis on kylminkin vähän vastaan tätä, koska siellä ne pääsee 57 vuoden iässä eläkkeelle, kun työ on aika raskas kai tässä tapauksessa. Tietyllä tavalla ymmärtää tässä tapauksessa, että joissakin töissä yksinkertaisesti terveys ja fysiikka ei kestä niin kuin kovinko pitkälle, vaihtelee ihmisestä toiseen, mutta jotain tarvii tehdä. Tässä on kaksi mielenkiintoista tilannetta vastakkain Ranskan maalla. Hallinto, joka näkee, että talous on menossa, meidän pakko nostaa sitä, ja työntekijät katsoo, että ne on oikeutettuja eläkkeisiin ja muihin etuuksiin. Mikä antaa periksi ensin? Vai entäkö kumpikaan? Ja sitten se on se talous, joka pettää alta. Tämä itse asiassa on melkoinen riski, mikä oikeasti voi tapahtua. Nytkin puhutaan, että pankkikriisiä ja muita voi lähteä tulemaan. Jotkut sanoo, että se on estetty, mutta muistetaan, että 2008, kun kaikki lähti vyörymään, niin siinä oli puolen vuoden viive ennen kuin alkoi vähän romahdella. Se on sellainen pikkuhiljainen rapistuminen ja sitten jotain pettää kunnolla ja sitten ollaankin melkoisessa sotkussa. Tosin jokainen talouskriisi on vähän tietyllä tavalla erilainen ja samanlainen. Katsotaan nyt, miten tässä tapauksessa käy. Varmaan on kumminkin se, että Eurooppa nykyisessä, kun syntyvyys oli romahtunut vuosikymmeniä sitten, nyt loppuu ne aikuiset, jotka maksaisi ja jotka olisi veropohja, jotka tekisi näitä asioita. Niin nyt se on tässä edessä. Ja Ranskassa sitten koetetaan, että no, meidän on pakko nostaa eläkettä, että kassa kestää. Ja sitten ne, jotka on hyötynyt systeemistä, että kansalaiset katsoo olevan oikeutettuja, niin ne ei tietenkään tykkää ja lähtee kaduille sinänsä. Ja luultavasti eläkeläisetkin on merkittävästi siellä, koska ne, hei, miten mä elän? Kaikki kallistuu, inflaatio kiihtyy ja niin päin pois. Mä vaadin rahaa, mitä on luvattu mulle. No, rahaa ei ole, tai kyllähän sitä saa, mutta se arvo vähenee inflaation seurauksena. Eli tästä tulee ensimakua, mitä oikeasti on tapahtumassa. Tää on koko ajan tällaista pikkuhiljaa rapautumista, mitä tapahtuu. Ja tulevaisuudessa meillä ei ole oikeasti talousmalleja, jotka toimisivat tässä tilanteessa. Meiltä puuttuu Euroopasta ja Suomesta ja muualtakin maailmasta ne työntekijät. Se syntyvyys, kun oli tipahtunut vuosikymmeniä sitten, sanotaan, että ei ole lapsia. Se on mennyt jo. Nyt ei ole enää aikuisia, jotka tekisi, tai nuoria aikuisia, jotka tekisi töitä ja aloittaisi perheitä ja muita vastaavaa. Eli nyt se on tulossa eteen tämä sotku. Ranska antaa esimerkkiä sinänsä, samoin kuin Espanja ja Italiakin sinänsä ja muutkin vastaavat, Kreikka ja niin päin pois. Katsotaan, mitä tekee, mikä antaa periksi. Jätelakko ja kaikki menee lakkoon Ranskassa, mitä vain siinä. Mutta hallinnon on pakko ajaa tätä läpi, koska sen talous ei kestä muuten tässä vaiheessa. Mutta ehkä tässä tulee sellainen titanien taistelu ja lopulta se maa yksinkertaisesti pettää alta kummankin alta. Sitten joudutaan tekemään epämiellyttäviä päätöksiä, kun mikään ei toimi. Ja mäkin olen tehnyt juttuja siitä, miten Ranskassa on sisällissodan riski, niin kuin puhuin aiemmin. Siellä on tehty rinnakkaisyhteiskuntia ja kaikki ei tule niin kuin nykyisesti toistensa kanssa toimeen. Eli siellä pelätään sisällissotaa sinänsä. Eli Ranskassa aina tilanne voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatko.